Onni, hyvä päivä meikän katselijat siellä taas tällä kertaa. Totus etsivä on täällä Vegasissa ja meikä ajatteli laittaa vähän uuden vuoden kunniaks niinku all in maan. Tässä rulettipöydässä istutaan ja ollaan hotellissa, jossa kasinossa miljoonäärejä käy joka puolelta maailmaa, kiinalaisia turisteja konsanaan. Ja onhan meillä yksi mies jopa Ranskasta, joka työskentelee muotimaailmassa. Mikä miljonääri ja mestari, niin komea mies ja kaunis nainenkin tulee tähän rulettipöytään, juu niin, ja meikä tässä esitele diileri ja pistää rulettipöydän pyörimään. Ja kaikilta teiltä otetaan nytten tähän panoksia, mä näen. Eiköhän lähettä vähän juhlimaan niinku Las Vegasiin ja pistetä kaikki vittu all in tänään. Ei vittu säästellä rahaa eikä röökiä eikä mitään vittu muutakaan. Eiköhän vaan pistetä haisemaan näin se menemään ja vittu lennetään lotuksella maan. Vittu astraalin realmista katotaan, mitä Las Vegasissa vittu tapahtuu tällä hetkellä. Siellä on ihan helvetilliset bileet menossa. Joku kiinalainen bettas äsken 500 000 ruletissa ja joku pokerissa menetti äsken melkein 800 000 kaksi maailmaa. Suomessa sinä vittu murehdit ja syöt vaan jota makaronia. Meikä kuule meikäläinen lähtee kohta Las Vegasiin juhlimaan. Ei jääpä mä siellä toisella puolella. Lähetkö meikä messissä Vegasiin? Tänä yönä lento huomenna siellä pidetään hauskaa ja pelataan meidän kaikki massit vaan sinne maan. Eiköhän lähetä maan, onhan sulla 5 000 000 vittu pankkitilillä, hei maailmaan. No niin, mitäs sitten tehdään? Ootko kova uhka pelaamaan? Ootko kukussa blackjackia vai hitto johonkin veikkaukseen maan? Ihan aloittelija paskaa, lähetä yhdessä Vegasiin, lennetään vittu Finnairilla ja pistetään all in vaan joka ilta all in vaan sinne kuule lähtee vaan jotta kiinalaisia miljardöörejä vittu bettaamaampi miljoonia, ehkä 500 000. Joku kiinalainen menetti tänään siellä pelataan kaikkeist isoimmat summat vaan tänään voi voittaa vittu miljoonia. Eiköhän lähdetään uhka pelaamaan meidän rahat vaan Vegasiin maan. Me ollaan niin taitavia tässä hiton jutussa, että jos meidän peräs olis mafia, niin nekin vaan toteais, että noi jäbät muistuttaa enemmän teflonia kuin jotain hito velcroa. Eiköhän lähettää lentää vaan, eiköhän buukata tiketit, sulla se 500 000 pittilillä. Lähetään vittu pelaamaan ja soittamaan ja jatsia Vegasiin. Mä osaan kuule britti vitun Englanti. Siellä on kaikkeista kovimmat raahamiehet pöydissä tänään maan. Ne pelaa blackjackia ja rulettiin. No niin, hyvä päivä meikä katselijat siellä taas tällä kertaa. Me lähetään Vegasin maan ja Vegasissa me petataan meidän kaikki rahat rulettipöydässä vaan. Ja sullahan se 500 000 siellä pankkitilillä. Eiköhän lähettä lentämään tänään Finnairilla. Olla siellä yöhön mennessä ja sitten mennään juhlimaan isommille kasinoille, parhaimmille estradeille esiintymään. Vaan me ollaan vittu mestareita ja vittu artisteja ja me päästään tapaamaan vaikka Rockefellereita ja Bilderbergereita. Näin se menee vaan. Ootko ikinä kuullut tällaista aikaisemmin? No et vaan.
varmaan meillä on kuule taikaa, me ollaan taikureita maan, eiköhän vähän harhauteta noit ja sitten vedetään tuolta taskusta 500 000 tuolta taskusta otetaan 400 000.